Kun mietin tätä Dignity-hanketta, niin ensimmäiseksi se tuli mieleen niin kuin sun pokka asenteena. Ehkä se on semmoista niin kuin Vermon ravirataosastoa, että laput silmilleen vaan katsoo eteenpäin. Tunnelivisio vaan yhteen suuntaan ja keskittyy siihen asiaan, eikä aina minkään muun painaa. Tavallaan härskiin, mutta kyllä se myös on ainakin meidän tapauksessa tuottanut tulosta. Et antakaa latua. Vähän juhamietoa ja antaa sen rään valua. Ei sillä ole mitään merkitystä. Pääsee, että sukset luistaa.